paskapuolueet. Siellä on hyvä puolue, perussuomalaiset on siellä. Siellä on paras oppisa. Mennään sinne viimeiseksi. Juu, se on se. Haluatte niinku kohottaa niinku voimaa, että päästään niinku kokoomukselle päättää. Moi, moi. Ei esitteitä tulla väittelemään tänne. Selvä. Mikä on tällä hetkellä Helsingissä parhaaksi kokoomuksen politiikka? Me ollaan parhaita talouspolitiikassa. Okei, okay, mikä se on maahanmuuttopolitiikka? Maahanmuuttopolitiikka pitää hoitaa niin, että se tehdään järkevästi. Miten sanotaan tämmöisillä niin kunniakansaisilla, mitkä tulee elämään tänne Kela-rahoilla, niin mitä pitäisi niillä tapahtua? Nyt on kysymys vähän hankalaa. Ei, se ole aivan selkeä, koska nyt on nyt. Tullaan monen turvallisemman läpi Suomeen, niin mitä kokoomus sanoo siihen? Tai te Eurooppaan? No siis kysymyshän on siitä, että ihmisille pitää antaa suojaa ja turvaa, mutta se, että kun tullaan Suomeen, niin pitää muistaa, että pitkällä tähtäimellä Suomessa pitää elää. Aivan nyt pitää elätä suomalaisten tapojen mukaan. Kyllä. Mitenkä helsinkiläisten asunnottomien tulevaisuus, kun täällä asunnottomat menee niin kuin tippuu jonojen hännille, koska täältä ulkomaat tulee niin jengiä, tiputtaa helsinkiläisen jonottajan häntien pohjalle. Mä en lähtisi liikkeelle siitä, että onko ulkomaalainen vai onko suomalainen, vaan että se, että ne, jotka asuu Helsingissä tällä hetkellä, okay, niin he on ne, joiden pitää niin kuin, meidän pitää ensiksi turvata heidän asumisensa ja heidän toimeentulonsa. Okei, okay, mä asun 3,5 vuotta kadulla aikoinaan. Pääsin kaupungin asuntojonoon, jonka jälkeen kun tuli Suomeen, tipuin sinne sijalle 1000 jotain. Mä olin siellä kakkosena silloin. Sen jälkeen mä menetin uskon tosiaan koko kaupungin politiikkaan, kaupunkiin ja muuhun, että mä joudun hankkimaan kämpän yksityisen markkinoin, mikä on ihan vitun kallista. Niin, tämän takia mä tuun haastamaan jokaisen ikisen ehdokkaan asunnottomuuden puolesta ynnä muiden puolesta, miksi nämä menee, nämä muut tulee niin kuin helsinkiläisen jonottajan edelle? Sen takia on just hirveän tärkeää, että kun tänne tulee maahanmuuttajia, niin heidät lasketaan sitten sopeutumaan tähän yhteiskuntaan, tekemään työtä, jotta he voivat elättää itsensä. Kaikkein tärkeää, ne ei ole kirjoilla täällä, vaan kirjoilla olleet pääsee aina sen jonon kärkeen. Nämä, ketä ei ole edes kirjoilla täällä, ne menee sen jonon kärkeen. Miksi? Niin, mä en ole perehtynyt tähän syvästi. Kokoomusherätys oikeasti. Tämä on hyvä puheenaihe. Tämä on erittäin, mä väittelen näin. Kyllähän meidän helsinkiläiset täytyy ensin pitää huolta meistä helsinkiläisistä. Niin, nimenomaan. Omaa pesää kuuntelua, niin otetaan muita. Mutta se, että siis tosiaan ihmisiä pitää auttaa ja maahanmuuttoa tarvitaan, kaupunkimuuttoa tarvitaan, mutta siinä pitää olla maltti. Maltti. Mä en tiedä, olen asunut koskaan missään kadulla tai missään. En ole. 3,5 vuotta riittää mulle. Nyt mä asun yksityisellä. Ja kaikki tämä massa, mikä tuli silloin 2015, ne tuli jonosta, suoraan siinä jonossa mun eteen. Missään mättää. 2015 oli, sehän vähän yllätti kaikki, eli nythän tilanne on nyt ihan toinen. Jos teillä on joku kysymys suoraan mulle, niin... Mä haluan kysyä tänne sulta suoraan, että onko kokoomus tänä päivänä housut kiintuissa, että vastaan tätä tulevaa massamuuttoa? Ei, sä housut kiintuissa olla, vaan mä oon itse karjalaisten lapsi. Meillä on ollut aikanaan omat evakot, että mä ymmärrän sillä lailla, että ihmisestä täytyy pitää huolta silloin, kun on hätä. Ja se on niin suomalainen kuin ulkomaalainen, ensin siellä tietysti suomalaiset, kun on sitä mieltä. Sä haet edelleenkin Helsingin kaupungin valtuustoon. Sä et voi väittää olevasi karjalainen. Ei. Mä annan vaan vähän perspektiiviä tälle asialle, että jonain päivänä me voidaan olla itse siinä tilanteessa, ja niin kuin sinä oot ollut siinä tilanteessa. Niin. Ja mä todella niin kuin arvostan sua, että sä oot nyt tässä haastamassa meitä siitä asiasta. Nimenomaan. Se on hienoa, että sä oot ratkaisu omat asiat ja ihan samalla lailla myös maahanmuuttajille pitää antaa mahdollisuus, että he ratkaisee omat asiansa, elättävät itsensä, pystyvät vapaata markkinoilta hakemaan ne asuntonsa, eivät vie sitä asuntoa turhaan sieltä, missä on
helsinkiläinen tarvitsee. Kyllä edelleenkin, että jatkan tätä kysymystä sillä tavalla, koska niin kuin, mä olen edelläkin siellä joku tuhat. Niin. Ja siinä on se tuhat mun edellä, kun mä olin siellä kaksi. Niin. Ja siihenkin tekemisen teki se pari vuotta aikaa. Ja totena, niin luvataan ensin, otetaan oma kansa ensin haltuun, hoidetaan oma kansa ensin, hoidetaan asunnottomuutta ja muuta. Nämä on kaikki kussut jalalla oikein. No se 2015 on niin kyllä kaiken ihan sen kanssa. Myös täällä perukalla asti, puhumattakaan mitä se oli jossain Lappeenrannalla siellä. Niin, joo, niin, joo. Kyllä. Eli sehän oli tilanne, joka oli tavallaan niin kuin yllättävä. Sori, kun mä haastan teitä tälleen. Ei, kun musta on just hienoa. Sitä vartenhan me tässä ollaan. Ja juuri noin täytyy tehdä. Sä teet ihan oikein. Kiitos sulle. Moi. Mutta tänne niin... Mä ärsyttää tää tilanne tällä hetkellä. Mä oon kokenut niin paljon vääryyttä tällä, niin on se hallitus tai valtuusto tai mikä vaan tässä politiikka. Mä en halua, että kukaan asuu Taivasalla. Se on ihan selvä juttu. Ja se Suomen olosuhteessa se ei ole mahdollista. Mutta se, että kyllä meidän täytyy siis pitää helsinkiläisinä huoli ensin helsinkiläisistä. Kyllä. Ja se on niin kuin se, että tuleeko... Ja silloin kun asunto tänne on, mikä se on, säkin olet asunut ilmeisesti oikeassa, ainakin melkein oikeassa Helsingissä, niin ja teet töitä ja maksat veroja, kyllä, niin kyllä. Kyllähän sulla pitää silloin olla oikeus saada asunto. Niin, nimenomaan. Kun mä olen siinä jonossa, tapahtuu mitä tapahtuu, niin saa ennustaa tähän juttuun, mutta ei helsinkiläinen tule ja ohittaa mut jonossa, niin eihän se ole ihan oikein. Tuossa sä oot aivan oikeassa. Ja kyllä mehän halutaan nimenomaan kyllä pitää huoli siitä, että ihmiset ovat. Ei missään nimessä ole sitä mieltä, että sun tavoite saada asunto on väärä. Kyllä. Kiitos sulle. Ole hyvä. Oli hyvä. Joo. Hyvä haastattelu. Kiitos. Kiva. Moi.